Toivoisin niin, että saisin sinulle kertoa, ystäväni, minkä koen mä toisin, missä totuuden mä näen. Kun vain sanoiksi pukea mä voisin tämän rakkauden sisälläin. Miksi nytkin hiljaa mä vain olisin, ja kaiken vain pitäisin itselläni? Tiedätkö, ystäväin, on jotain meitä paljon viisaampaa, joka maailmasi kääntää oikein päin. Nyt pyydän ja kuuntelemaan. Miksi aivan suotta pelkäät kuulla tätä vanhaa sanomaa, jota kuitenkin kaipaat vain tämä mielesi rauhoittaa? Tahdo painostaa, en pakottaa sinua voi. Tahdon vakuuttaa, tämä elämän mulle on. Tiedätkö, ystäväin, on jotain meitä paljon viisaampaa, joka maailmasi kääntää oikein päin. Nyt pyydän ja kuuntelemaan. Tervehdys. Mä olen Hiltusen Tero Hiltsu Pietarsaaresta. Ja tahdon kertoa, tänäkin päivänä, tänä päivänä on vielä mahdollisuus löytää Jeesus omakohtaisena pelastajana ja vapahtajana. Tänään meillä on tarjolla vielä pelastusmahdollisuus. Jeesus sanoo itse, että kukaan ei tule minun tyköni, ellei isäni häntä vedä. Ja se on silloin ilmeisesti ihmiselle sellainen niin kuin sitä rupeaa kiinnostamaan nämä hengelliset asiat. Semmoinen ihminen, joka on tilassa, jota kutsutaan etsikkoajaksi, hän tuntee niin kuin mielenkiintoa Jumalaa kohtaan ja onko taivas totta ja onko nämä sellaisia asioita, mitä kannattaa lähteä tutkimaan. Jumala, kun aikanaan loi ihmisen omaksi kuvakseen, hän istutti meille ihmisille iäisyys sielun. Ja se sielu sisältää meissä Jumala kaipuu. Maapallon kaikissa kolkissa ihmiset kaipaa Jumalan luokse. Ne puhuu korkeimmasta ja ihminen sisimmässään tietää, että on olemassa minua korkeampi ja viisaampi, koska Jumala istutti meidän sisimpään tämän tietoisuuden ja Jumala kaipuu. Tätä tosiaan kutsutaan etsikkoajaksi ihmiselle, kun häntä rupeaa kiinnostamaan nämä pelastusasiat. Raamattu puhuu myös siitä, että Jumala vetää ihmistä puoleensa elinaikanaan 2-3 kertaa. Ja Raamattu myös puhuu siitä, että se on lähempänä löydettävissä, kun me osaamme kuvitellakaan. Se on vain kun avaamme sydämen, niin kuin laulussa sanotaan, sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Eli kun ihminen avaa sydämensä, ottaa Jeesuksen omakohtaisena pelastajana vastaan, hän saa pelastusvarmuuden. Mutta sitä ennen, ihminen täytyy tajuta, että minä olen syntinen. Ja minä en kelpaa syntisenä taivaaseen. Se on sama juttu, se tietoisuus, jos ihminen on pudonnut mereen. Se tietää, että mä hokun. Kun hänelle heitetään pelastusrengas, niin hän tietää, kun minä tartun tuohon pelastusrenkaaseen, minä pelastun. Samalla lailla, kun ihmiselle tulee synnin tunto, silloin hän kaipaa sovitusta. Silloin hän kaipaa sitä tilannetta, että mä voisin pelastua. Se on otollinen aika, se on pelastuksen päivä.
Ja silloin ihminen, kun synninsä tunnustaa, minä olen syntinen ja minä tarvitsen pelastuksen. Tänä päivänä on mahdollisuus löytää pelastus. Jeesus kuoli Golgatan keskimmäisellä ristillä meidän kaikkien syntien tähden. Hän maksoi täyden hinnan sinunkin synnistäsi. Hän vuodatti täysin koko verensä. On olemassa laulu, jossa sanotaan aivan kokonaan, niin kokonaan veri syyttömän miehen pesi minun aivan kokonaan, niin kuin sinutkin. Olet varmaan kuullut, kun Johannes 3.16. sanotaan, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoisi, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. 17. jae tästä samaisesta luvusta sanoo, sillä ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten tämä maailma hänen kauttansa pelastuisi. Jumala oli suunnitelma, hän haluaa pelastaa jokaisen ihmisen maailmasta, kun vain uskovat Jeesuksen omakohtaisena pelastajana vapahtajana. 18. jae tätä samaa sanoo näin. Joka uskoo häneen, sitä ei tuomita. Mutta joka ei usko, se on tuomittu, koska hän ei usko Jumalan ainokaisen pojan nimeen. Aika mielenkiintoinen asia on se, että kun me uskomme Jeesuksen omakohtaisena pelastajana ja vapahtajana, meitä ei tuomita meidän syntitekojemme tähden, vaan Jeesus maksoi täyden hinnan. Kun hän sanoi Golgatan keskimmäisellä ristillä pääsiäisenä, kun hänet oli ristiinnaulittu meidän syntien tähden, hän sanoi, se on täytetty. Silloin Jeesus on maksanut täyden hinnan sinunkin synneistäni, niin kuin minunkin synneistäni. Tähän loppuun laulan toisen laulun. Maailma on täynnä lauluja. Ne kertoo kadotetusta rakkaudesta. Ne kertoo rakkauden kaipuusta. Ne kertoo mistä milloinkin. Mutta on olemassa lauluja, jotka kertoo Jeesuksesta. Mutta tämän laulun nimi on Monet laulut. Ja tähän loppuun mä laulan sen laulun. Monet laulut. Monet laulut meitä johtavat vain harva. Laulut tuhannet ne tiestä kertovat, mutta tämä laulu vastauksen antaa, koska Jeesus on tie, totuus, elämä. Laulan hänestä, ken vetten päällä kulki, laulan hänestä, ken vedetty nyt. Laulan hänestä, joka puoli tähteeni, laulan hänestä Herrasta. Monet kilpailevat vuoksi sankarinsa, ja he näyttävät näin, kenen uskovat. Mutta minä annan vuoron Jeesukselle, koska Jeesus minulle on kaikkea. Laulan hänestä, ken vetten päällä kulki. Laulan hänestä, ken vedetty nytti. Laulan hänestä, joka kuoli tähteeni. Laulan hänestä, Herrastani. Toiset tavoittelee kunniaa ja valtaa. Rahaa toisille taas kaikkein tärkein on. Missä aarteesi, kun sä täältä lähdet? Taivaan aarteet sua tänään odottaa. Laulan hänestä, ken vetten päällä kulki. Laulan hänestä, ken vedetty nyt. Laulan hänestä, joka kuoli tähteeni, laulan hänestä Herrastani.
Sana kertoo meille Jeesus pian saa. Oman kansansa hän noutaa kotiin. Yksi tie vain taivaan kirkkauteen johtaa. Jeesus yksin on tie, totuus, elämä. Laulan hänestä, ken vetten päällä kulki. Laulan hänestä, ken vedet tynnytti. Laulan hänestä, joka puoli tähteeni. Laulan hänestä, Herrastani. Kun sä annat elämässä Jeesukselle, tässä laulussa sanotaan, että Raamattu kertoo meille, Jeesus pian saapuu. Oman kansansa hän hakee kotiin. Yksi tie vain taivaan kirkkauteen johtaa. Jeesus on yksin tie elämä. Jeesus sanoo itse, minä olen tie, totuus ja elämä. Siunausta. Jumalan varjelusta. Kuulitko kutsun? Kutsun ikuisen. Lähditkö etsimään? Mä otan vapaa. Löysitkö portin? Uuden tienkö näit? Lähditkö kulkemaan? Empimäänkö jäit? Älä käänny pois, vaikka myrskyjä on. Älä pelkää kuumuutta auringon. Älä käänny pois, vaikka järkyisi maa. Käsi varren pian kaikki se meitä kannattaa. Kaikki pettää.